No niin, hyvää torstaipäivää kaikille. Mun nimeni on Siiri Fagerlund ja toimin DigiRoad-operaattoritiimin viestintävastaavana. Toivotan Lopun DigiRoad-operointitiimin puolesta teidät kaikki tänne Tieliikennelaki-tietoiskuun tervetulleeksi. Tässähän ollaan jo 3. kertaa koolla. Lähetän tässä myös terveiset tältä takatalven keskeltä Espoosta. Meillä on tänään saatu nauttia loskasta ja sähkökatkoista, joten jos esittäjä katoaa kesken kaiken, niin voidaan sitten syyttää tuota lumisadetta. Ja jos näin käy, niin Mikko ottaneen sitten esityksen haltuun, eikös? Kyllä vaan. Yes, mutta kokeillaan, josko sähköt olisi tänään meidän puolella. Hyvin lyhyesti alkuun. Eli näiden tietoiskujen tarkoituksena on esitellä näitä tieliikennelain mukanaan tuomia muutoksia DigiRoad-aineiston ylläpitoon ja sitten sitä kautta tuoda sujuvaa ja varmaa ylläpitoa teille kunnille, kun tieliikennelaki on astunut voimaan ja ylläpidossa täytyy huomioida sitten nämä tieliikennelain vaatimukset. Kommentoikaa, tuokaa esiin havaintojanne, kysykää ja kysymyksiä, tyhmiä semmoisia ei ole. Ja sehän tässä nyt on tarkoituksenakin, että teillä olisi mahdollisuus päästä kommentoimaan, kyselemään ja selventämään asioita, jotka mahdollisesti vielä askarruttaa. Kaikkeen ei välttämättä vielä voida varmaa vastausta tarjota, mutta nämä on kuitenkin hyvä tuoda niitä havaintoja esiin, jotta vastauksia voidaan sitten selventää ja etsiä. Tietoiskut järjestetään tässä nyt huhtikuun joka torstai ja ollaan ilmoitettu näitä teemoja suunnilleen viikkoa aikaisemmin. Kaikki tietoiskut nauhoitetaan ja julkaistaan myöhemmin YouTubessa soittolistana ja 2 siellä meidän kanavalla onkin jo julkaistu. Mutta sen pidemmittä puheitta, tänään teemana on tiemerkinnät ja esittelijänä toimii DigiRoad-operaattori Mikko Kaskenpää. Jep, kiitoksia Siiri. Hei vaan kaikille omastakin puolesta. Eli on tosiaan Mikko Kaskenpää ja toimin tässä meidän DigiRoad-operaattoritiimissä, niin ton meidän ylläpitosovelluksen tuoteomistajana vastaan sen kehityksestä. Ja hypätäänkö aiheeseen sitten? Joo, näkyykö tämä esitys tällä hetkellä? Meillä on, huomaan nyt heti, että täällä pätkii. Esitys näkyy kyllä, mutta näkyy vielä edellinen kalvo. Mm-hmm. Mä vaihoin sen nyt, niin sano sit, kun näkyy uusi. Kestää täällä ainakin. Nyt multa hävisi ainakin kaikki. Näkyykö muille vielä esitystä? Nyt näkyy esitys. Jep, tännekin tuli taas näkyviin, niin saako Siiri vielä vaihtua sieltä kalvoja? Vaihtelin tuossa, mulla näkyy oikea kalvo, mutta siellä ei varmaan nyt sitten näy. Ei näy. Jää tähän. No nyt tuli. Hyvättiin tähän aikataulun kalvoin, mutta ei se haittaa. Nyt ollaan oikeassa kalvossa. Eli tänä aiheena tosiaan tiemerkinnät. Ja tiemerkinnät ovat yksi näistä liikennenohjauslaitteista, joita kesäkuusta lähtien pitäisi sitten tänne DigiRoadiin alkaa toimittamaan. Ja meidän puolelta tämä vaatii hyvinkin paljon järjestelmäkehitystä vielä. Ja sen ollen kaikki nämä liikennevalot ja liikennemerkit ja tiemerkinnät ja kaistatyökalut huomioon ottaen, niin ei uskalleta luvata, että tämä tiemerkinnät olisi vielä kesäkuun alussa DigiRoadin puolella valmiina, mutta että kesän aikana pyritään se kyllä saamaan jo ylläpitoon myöskin. Aikataulusta vähän sen verran tosiaan, että ollaan julkaisemassa sitä ohjeistusluonnosta tuossa ja pyritään saamaan se vielä tällä viikolla tuonne lausuntopalveluun. Se on meillä ihan viimeistelyä vaille valmiina julkaistavaksi, mutta siitä infotaan heti, kun se saadaan tosiaan julkaistua. Ja käykää sitten ahkerasti lukemassa ja kommentoimassa sitä, vielä on mahdollista tosiaan vaikuttaa näihin tietojen muodostumiseen. Mutta jos hypätään siihen tiemerkintöihin nyt sitten. Eli täysin uusi tietolaji DigiRoadin puolella. Meillä tulee pituussuuntaisia ja poikittaissuuntaisia tiemerkintöjä, eli viivamaisia ja pistemäisiä kohteita ylläpitoon. Logiikka tulee DigiRoadin puolella olemaan
sama kuin muissakin Digiroadin viivamaisten ja pistemäisten tietolajien ylläpidossa, eli samalla tavalla onnistuu lisäys, poisto tai mahdollisen katkojen tekeminen kuin näillä muillakin tietolajeilla. Yhteen pisteeseen, eli jos meillä on pistemäinen tiemerkintä, niin pystyy lisäämään tarvittaessa useamman pistemäisen kohteen, eli tämmöisen useamman tiemerkinnän. Ja samoin sitten samalle linkille pystyy lisäämään useamman viivamaisen kohteen myöskin. Ja tuolla lopussa on tosiaan pieni esimerkki miten tuo ylläpito tapahtuu, niin käydään sitä sitten lopussa vielä vähän läpi. Uusia ominaisuuskenttiä tulee paljon erilaisia, eli tulee sijaintiin liittyviä ja itse merkintöjen ominaisuuksiin liittyviä kenttiä. Eli tässä haetaan taas sitä, että pystyisi tekemään tämmöistä kevyttä infran hallintaa näille tiemerkinnöille. Sijaintiin liittyvän esimerkiksi tuo suhteellinen sijainti, eli pystyy kertomaan sillä, että sijaitseeko tämä viivamainen kohde niin ajoradan molemmissa reunoissa, vaan esimerkiksi oikeassa reunassa. Sitten ominaisuuksia löytyy ihan materiaalia, onko heräteraitaa, rouhittua vai koholla ja leveyttä ja kaiken näköistä ominaisuustietokenttää siellä. Seuraavaan kalvoon voidaan mennä sitten. Kaistakohtaisuus tulee olemaan merkittävässä osassa tätä tiemerkintöjen ylläpitoa. Ja ihan sen takia, että siitä aineisto saadaan mahdollisimman tehokkaasti hyödynnettyä. Eli käyttäjät ja ylläpitäjät tietää se, että millä kaistalla, jos meillä on esimerkiksi nuolimerkintä, niin millä kaistalla tämä nuolimerkintä sijaitsee. Ja kaistojen ylläpitohan tulee tapahtumaan tuon Digiroadin ylläpitosovelluksen kautta, mutta siinäkin on jatkokehityskohteena tulee olemaan tämmöinen, että kaistojen ylläpitoa voisi tehdä esimerkiksi toimittamalla tämmöinen pistemäisiä tiemerkintöjä taulukkotiedoston avulla, jossa kaistatieto olisi jo mukana, niin siitä sitten tämä meidän sovellus osaisi itse luoda kaistakohteet tähän risteykseen. Elinkaari, eli voidaan ylläpitää myös tilapäisiä kaistamaalauksia esimerkiksi tietyillä alueilla. Sama logiikka tulee kuin näihin muihin tietolajeihin, eli kannattaa ilmoittaa vain tämmöiset yli viikon kestävät tilapäisyydet, koska se meidän aineiston päivityssykli on semmoinen, että lyhyemmät pätkät ei muuten kerkeä mikään aineiston irrotuksiin. Mutta pitää myös muistaa, että tiemerkintöjen luonnekin on semmoinen, että harvemmin ihan muutamaksi päiväksi mitään tilapäisiä maalauksia käydään tekemään, eli yleensä ne ovat sitten hyvinkin pitkäkestoisia, että kannattaa ylipäätään alkaa tekemään näitä maalauksia. Toimitustavoista. Digiroadin ylläpitosovellus on edelleen se pääasiallinen tapa ylläpitää aineistoa, ja myös näille viivamaisille kohteille niin tällä hetkellä ainoa keino ylläpitää sitä pistemäisiä kohteita voidaan tuoda tämän taulukkotiedostotoimituksen avulla, eli näille pistemäisille kohteille julkaistaan tämä meidän tietomallipohja tuon ohjeistuksen yhteydessä myöskin, että mitä kaikkia ominaisuustietoja siellä tarvitsee olla pakollisena ja mitä kaikkea voidaan lisäillä. Sitten jos mennään seuraavalle kalvolle, eli tiemerkintöjä, niitähän tulee hyvinkin paljon erilaisia. Ja näitä kaikkia voidaan tosiaan ylläpitää Digiroadin puolella, ja tarkemmat tiedot näistä, että miten ylläpidetään ja mitä kaikkea tietoja tiemerkille voi laittaa, niin löytyy tosiaan siitä meidän ohjeistuksesta, ja että mikä merkki on viivamainen ja mikä on pistemäinen ja niin edelleen. Sitten jos mennään siihen ihan esimerkkiin, eli tässä on tosiaan tehty tämmöinen hyvinkin yksinkertainen esimerkkiristeys, jossa nyt on muutama tiemerkintä esimerkin oloisesti laitettu tuohon. Eli meillä on tälle pohjois-eteläsuunnassa kulkeva ajoradalle laitettu viivamaisena kohteena. Siellä on tuo keskiviiva ja sitten on reunaviiva. Ja näille reunaviivalle on sitten annettu ominaisuustietona tai sijaintitietona, että se on ajoradan molemmissa reunoissa sijaitsee tämä reunaviiva. Sitten meillä on täällä lähempänä risteystä niin tehty tämmöinen ylimääräinen oikealle kääntyvien kaista, eli tämä oikeanpuolimmainen lyhyt nuoli ylöspäin, joka on tämä kaista 1.3, niin sille on laitettu tämmöinen ajokaistanuoli, ja sen ominaisuustietona on, että se tosiaan on oikealle kääntyvä ajokaistanuoli, ja sitten sijaintitietona, että se sijaitsee tuolla kaistalla 1.3.
Sitten tämä toinen piste, niin siihen on laitettu tosiaan pysäytysviiva, ja sillä on laitettu ominaisuustietona, että se on tässä tapauksessa nyt koholla. Ja sitten samaan pisteeseen on merkattu myös toinen kohde, joka on tämmöinen ajokaistanuoli, joka sitten tietona kertoo, että se on vasemmalle kääntyvä ja että se sijaitsee tuolla pääkaistalla 1.1. Tämä hyvinkin pikainen esitelmä näistä tiemerkinnöistä. Ja tosiaan ohjeistus on tulossa nyt lähiaikoina. Käykää lukemassa ja kommentoimassa. Vaikka kehitystyökin on tästä tiemerkintöjen puolelta aloitettu jo, niin vielä kerkee vaikuttamaan, että ollaan varauduttu kyllä siihen, että otetaan kommentit siellä huomioon, että jos tulee ideoita, miten tätä voisi ylläpitää, niin käykää kommentoimassa. Mutta kiitoksia minun puolesta. Tässä oikeastaan minun esitys, että jos heräs kysyttäviä, nyt on hyvä aikaa kysyä tiemerkinnöistä. Kiitos Mikko, ja heitän myöskin kysymyksen ihan sen yleisön suuntaan, että miltä tämä kuulostaa? Matti Salonen Turusta, en ole kauheasti ollut tässä mukana, mutta ja meiltä on Laura täällä mukana kuuntelemassa, mutta mä kysyn tässä nyt välissä, että minkälainen työprosessi tämä on niin lähettäjien kannalta, ja nyt onko tämä ikään kuin, jos me vaikka nyt toteutukseen tiemerkinnöistä tällä hetkellä keskustelemme just, että tehdäänkö me minkälaisia mittaustietoja, vaikka tehdään uusi katu, tehdäänkö mittalinjoja viivamaisille, niin onko tämä toteutus saatavissa jostain tämmöisistä mittaustiedostoista sitten suoraan annettava vai onko tämä joku erillinen käsityöprosessi, kun näitä toimitetaan? Meille voi lähettää myös tänne meille operaattoreille, niin voi lähettää näitä erilaisia suunnitelmatietoja tai esimerkiksi shape-tiedostoina olevia näitä tiemerkintöjä kyllä, että siitä voidaan sopia kyllä, että miten niitä sitten viedään tänne Digiroadiin myöskin. No, onko teillä sitten joku menetelmä vai ruvetaanko valtakunnassa käsityönä viemään niin kuin yksittäisiä merkintöjä tänne tiekantaan? Onko teillä sitten, kuinka tämä niin saadaan ikään kuin noin tietoteknisesti siirtymään, että se kokonaistyömäärä on jossain järjellisissä rajoissa? Meillä on sitten mahdollista viedä osittain, että jos me saadaan esimerkiksi shape-tiedostona tämmöinen tiemerkintöjen paketti, niin sitten viedä suoraan kantaan, että me tehdään siihen semmoinen paikkatietoanalyysi, jossa me tunnistetaan ne linkit, joille näitä merkintöjä tulee, ja pystytään sitten viemään suoraan kantaan niitä. Tai sitten käsipelillä tuon meidän ylläpitosovelluksen kautta. Niin, no viedäänkö sitten parkkiruudutkin sinne ja kaikki ikäiset viivat, kun siellä ajoradassa on? No, lakihan sanoo, että kaikki asetetut liikenteenohjauslaitteet pitäisi toimittaa, mutta haluuko esimerkiksi Matti Pesu ottaa Väylältä kantaa tähän? No, on voinut ottaa kantaa, kun kysytään, vaikka en tiedä välttämättä haluaisinko. Ei vaan. Niin. Rajavetoa varmaan joudutaan tekemään. Ja nyt sitten oliko siinä edellisellä kalvolla esimerkiksi toi parkkiruutu jonkinlaisena kohteena olemassa? Onko tämä niinku tyhjentävä? On se pysäköintialue M3 ainakin. Tämä on varmaan tieliikenne, kun sitä jossain jotain. Niin. Että tavallaan niinku kaikki meidän pitää pyrkiä luomaan Digiroadin vastaanottokyky kaikille niille datoille ja kohteille, mitä tuolla laissa ja asetuksessa määritellään, mutta tietysti me niinku joudutaan väkisinkin mukauttamaan sitä omaa toimintaamme siihen näitä etätöiden iloja, kun koira tulee tarjoamaan lelua kesken puheenvuoron. Anteeksi, pieni hetki. Tuohon pysäköintialueeseen voisin kommentoida sille, että ei tosiaan ole tarkoitus, tai meidän järjestelmä ei kykene siihen, että sinne tosiaan joka ikinen noista pysäköintialueen parkkiruuduista piirrettäisiin, että se on toteutettu niin, että me ollaan tehty siitä pistemäinen tietolaji, joka merkitään, että tosiaan pisteellä kartalle, että tässä on pysäköintialue, johon voi antaa sitten ominaisuustietona, että monta parkkiruutua esimerkiksi siellä on.
niin se ollaan oikaistu näissä pahimmissa kohdissa. Joo, ja me ehkä palaisin vielä siihen, että miten me pystytään sitä dataa vastaanottamaan. Sinällään Kaiman huoli oli ihan aito, että jos Digiroadin nyt ihan missä tahansa muodossa niitä datoja lähetellään, vaikka CAD-faileissa alkaisi tulemaan piirustuksia, missä näkyy ajoratamaalauksia, niin ei meillä varmaan tietenkään sit isommassa mittakaavassa siihen kyky riitä semmoista vastaanottaa ja hallita. Linjaisin ehkä jotenkin näin, että me voidaan niin kuin siinä, kun me tuetaan kuntia tässä toiminnassa, niin ottaa vastaan esimerkinomaisesti datoja melkein missä muodossa tahansa ja sitten pyrkiä yhdessä kunnan kanssa löytämään siitä se oikea tapa, millä sitten pitkässä juoksussa ja isommissa määrissä pystytään ottaa aina vastaan se tieto. Mutta ei ehkä tässä vaiheessa pystytä vielä juuri näiden uuden tieliikennelain mukaisten datojen kohdalla täsmällisesti lukitseen niitä kaikkia muotoja, mitkä meille sitten pitkässä juoksussa on kestäviä ja kelpaa. Et sitäkin halutaan yhdessä rakennella. Se ohje kuvaa niin kuin tietyt metodit ja sitten jää varmasti sellaisia, joita voidaan jatkossa sinne ohjeeseen myös täydentää, jos huomataan, että ne on hyviä ja yleisesti kuntien käytössä olevia. Olen Mattia vähän täydentää tuohon, niin varmaan nyt olisi hyvä aika kertoa, minkälaisissa formaateissa ja minkälaisissa tietojärjestelmissä tai tietomalleissa nämä tiedot kunnissa esimerkiksi on, niin sillä me pystyttäisiin varmaan sitten niin kuin nopeammin ehkä löytämään semmoisia toimintatapoja, jotka tukisi sitä toimintaa, ettei tämmöistä kaksinkertaista kirjaimista tarvitsisi harrastaa ainakaan kovin mittavissa määrin. Ja Jouko muuta kyselee tuolla, että määritelläänkö erilaiset merkinnät pelkällä koodilla, esimerkiksi L1. Diasarjan sivulla, jossa ominaisuustietoja esiteltiin, ei näkynyt nimeä. No niin, muuten pois. Joo, siis kyllä tallennetaan jo tuolla L1-koodilla esimerkiksi tuo pysäytysviiva. Ja näistä merkeistä tulossa tuohon ohjeeseen sitten hieman isommat kuvat, eli siitä pystyy sitten varsinkin, jos tarvitsee, niin voi käyttää sitä sitten apuna. Eli ne ei ihan noin pienenä ole tulossa siihen ohjeeseen tueksi ainakaan. Sitten Sari kyselee kanssa, saako tiemerkinnät Digiroadista DVG-muodossa vai missä muodossa on mahdollista saada tietoja esimerkiksi urakoitsijat tai TMS? Digiroad-aineistoa julkaistaan Shape-tiedostoon ja sitten GeoPackage-muodossa. Ja sitten meillä on tosiaan myös katselurajapinta ja VFS-rajapinta, joka pystykää selailemassa. Kiitos. Tuleeko vielä jotain muita kommentteja tai huomioita, jota haluatte tällä hetkellä nostaa esiin? Semmoinen kommentti vielä Matti Pesulta täältä, että tosiaan tämä on ehkä tämä ajoratamaalausasia aika erilainen lopulta sitten monessakin suhteessa kuin liikennemerkkimaailma, mihin meidän huomio on aika isosti nyt ollut kohdistettuna tässä Digiroad-tekemisessä ja mikä ehkä nousee sieltä uuden tieliikennelain vaatimuksesta semmoisena jotenkin isompana kokonaisuutena esille. Mutta että tässä sitten pätee varmaan vähän just erilaiset tiedon käsittelymaailmat ja erilaiset prosessit, missä näitä maalaustoimintaa, niin kuin maalauksia hallitaan ja maalauksien uusimis- ja tekemistoimintaa suunnitellaan siellä kunnissa. Niin siinä mielessä on just, niin kuin Janni tuossa sanoi, niin tosi mielenkiintoista kyllä ja tärkeää meille kuulla niitä käytäntöjä, mitä teillä siellä kunnissa on, jotta voidaan oppia se, että miten hommat kannattaisi hoitaa. Ja tässä voi meidän Väylän puolesta Lehdenbergia, niin jos
jollakin kunnalla on halu keskustella tästä aiheesta ja kertoa meille, kuinka he hallitsevat, niin otetaan mielellään, avataan keskustelu ja pidetään vaikka palaveri siitä, että miten tämä homma on niin kuin ratkaistu niin. Otetaan tämmöisiä pilottikuntia tai vaikka nyt aluksi keskustelun avaavia kuntia niin kuin mielellään keskustelemaan asiasta. Voi Matille tai mulle ilmoittautua, niin pidetä tai laittaa viestiä tai soittaa, niin voidaan sopia sitten semmoinen vähän isommalla kokoonpanolla sitten vaikka palaveri. Hyvä homma. Hienoa, hyvä huomio, Jani. Ensi viikolla puhutaan kaistoista. Meillä kaistatyökalu on tulossa uutena, joten ensi viikolla otetaan sitten siitä hieman esille asioita. Ja jos nousee ennen ensi viikkoa vielä kysymyksiä tai huomioita tai kommentteja tai mitä muuta tahansa, niin meihin voi olla yhteydessä sähköpostilla tai puhelimitse tai sitten ottaa tuolta somekanavista tai Slackin kautta yhteyttä, että vastaillaan kysymyksiin ja todennäköisesti, kuten Mikkokin tuossa sanoi, niin tieliikennelaki-ohje on tulossa hyvin pian ja ilmoitellaan siitä sitten sähköpostilla ja kaikkia mahdollisia kanavia pitkin, eli varoittelen, että saattaa tulla hieman ristiinpostausta, mutta toivotaan, että viesti tavoittaa mahdollisimman monet siinä vaiheessa, että saadaan meille kommentteja. Jos tällä kertaa ei muuta nouse esiin, niin operaattoritiimin puolesta toivottelen oikein hyvää työpäivän jatkoa ja kiitän kaikkia osallistuneita. Ensi viikolla taas nähdään ja kuullaan. Kiitos. Moi moi. Kiitti, moi.